noita haukattuna. Se oli kyllä aika nopeasti. Olisi pitänyt olla hirveän tarkka. Tää on kans semmonen, että jos vähän ajatukset harhailee jossain, niin sit siinä voi käydä tolleen, että sitten dynaamityrää jättää. Sitten on huukolla aikamoinen nokinen. Ja just nelosta. Ja sieltä tulee hirveästi rahaa. 5000 pistettä siellä näköjään menee noin. Muksut meni siellä pauloilla. Ja kutosta, hyvä! Kauheasti taas pisteet tuli 16 pistettä. Ja lisää vaan. No niin, hyvä, kannattaa katsoa karttaa. Elikkä lähdetään minne. Vasen, just. Ei tästäkään enää pitkälti mene. Meillä on vielä kuitenkin yli puolet tosta ajasta jäljellä. Toi on ihan tuolla paikka. Kutosella lähdettiin siinä. Kaivos onkin siitä tavallaan aika semmoinen kinkkinen paikka, että täältä teet yhden virheen liikkeen, sit voit joutua pyörimään jossain ihan ihme paikassa. Onneksi ei ne muksut mennyt. Toi tulee ne sieltä kuitenkin, kun olis pitänyt katsoa kartasta. Aika törmäys. Radalta, 6000 pistettä. Ja nyt tarkkana kutosta. Ui! Edellistä, ui! Ai ai! Kyllä se Riikka sinne selviää. Tässä ei ole enää mitään. Joo. Ja just sinne. Ja kohta näkyykin sitten silta siellä. Ja päästään hyppään. Varo! Just! Hyvä Riikka, 7500 pistettä. Jahuu! Pian ollaan ihan pihalla. Pitki loikki. Onneksi kukolla taas noin jalat on puhtaat. Mua niin olottais, jos nyt silloin sitä on parhaa. Vähän sen on selitty pesetty. Tosiaan kun aina välillä tippuu sinne donkeen, kyllä sinnekin pesetty. Ja käy välillä uimassa. On kuitenkin kova uima. Ja taidokas sukelta. Ja muutama koitos vielä jäljellä. Aiku hienoa Riikka! Ai ai, 44750 pistettä. Mielettömästi, mun täytyy oikein katsoa mitä se merkkaa. Mun menee nyt ihan silmätkin sekaisin tässä. Sä tulet saamaan. Joo, sä tulet saamaan Nintendo videopeliä.